Tervetuloa Aurinkojuna-channelille. Aurinkojuna on Oulun taidekoulun nuorten ihmistutkimuksellinen näytelmä koehenkilöistä ja henkilöstä palaamassa luontodokumentin varjolla alkuun. Aurinkojuna starttaa Oulun taidekoululta osoitteessa Kansankatu 54 perjantaina 15.1. kello 18 ja jatkaa kulkua joka toinen päivä aina 2.2. asti helmikuuhun. Tässä Aurinkojuna-episodissa pääsemme näkemään hieman pätkiä tulevasta näytelmästä ja tutustumaan hieman näyttelijäkaartiin ja siihen, miltä näyttää tuolla näytelmän kulisseissa. Missä on se elokuvasanasta? Me elokuvasanasta. Älkää aloittako sitä mölinää nyt. Elää pelätty, eikä mä varmaan. No niin, nyt meillä alkaa näyttelijät saapua tänne paikalle ja valmiina läpimenoon. Mä toimin myös tässä näytelmässä valojen ajajana ja videon ajajana. Lähdetään katsoa, minkä näköistä matskua tulee. Että sen täytyy olla jotain lihallista. Jotain perellistä. Eli jotain inhimillistä. Se on Ruotsi vainoaa mua. Tai Ruotsin se kuningasperhe, tai ehkä mafia, tai ehkä se kuningasperhe on se mafia. Ester. Niin siis, mistä mä saan tietää, että milloin mä pääsin tähän dokumenttiin? Teille ilmoitetaan henkilökohtaisesti. Jos sä annat mulle sun numeron, niin sitten mä tiedän, kuka mulle soittaa. No niin, eikä. Tässä onko porukka, kaikki on paikalla. Ja kattokaa vieruskavereita, koska tällä porukalla nyt työstetään tätä luontodokumenttia. Ja voisiko nyt sanoa, että ihan tähän alkuun aplodit kaikki. Oikeesti? Yes! Päästiin, voitaisko me mennä juhlistaan tätä vaikka jonnekin kahville tai baariin tai pizzalle? Ei kerkeä, kun pitää kerätä vielä viimeisen Limingan bussiin. Heippa! No entä läheksää tai no? Tästä se niinku lähtee ja... Tää tarvii nyt pari juttua vielä tänne loppuun. Jos tän siirtäis tuohon ja siis silleen... Älä koske siihen! Niin miten teillä meni se hissankoe? No mä en ainakaan osannut sitä pyörätehtävää. Mä sain 7. Mä laitoin siihen, että pyörää auringon jatke. Ei siinä Mä kirjassa tiedän. ollut mitään tommosta. Mä No luin sen tuli ihan vaan kokonaan. mieleen, kyllähän te tiedättehän te. Tytöt! Olivia! Valitettavasti ei nyt saatu mitään haastatteluja, koska porukka on aina vähän kiireistä ja täytyy joskus välillä tehdä muutakin kuin teatteria. Mutta tulkaa katsomaan Aurinkojunaa, jos uskallatte. Hei hei!